Aseveljeni, sotilaat, suojeluskuntalaiset ja rintamamiehet, nähdessäni nyt edessäni Suomen vapausarmeijan joukkoja, Suomen armeija ja suojeluskunnat, tunnen kiitollisuutta siitä luottamuksesta, jota te, Herran, osoititte minulle. Tullessani 19 vuotta sitten luoksenne olin teille vain tuntematon kenraali, mutta te uskoitte minuun ja minä luotin suomalaiseen talonpoikaan. Kuolema vain voi katkaista tämän yhteen kuuluvaisuuden siteen. Silloin minä vaadin teiltä ehkä enemmän kuin mitä vähäinen koulutuksenne olisi sallinut. Mutta päämäärämmehän me kuitenkin saavutimme. Suomalaisen talonpojan vuonna 1918 osoittama sotilashenki sykähdytti mieltäni. Ylpeänä tunsin kuuluvani tähän kansaan. Säilyköön talonpoikaisarmeijan puljas henki puolustuslaitoksessamme kautta aikojen. Sytyttäköön se aina mielet palaviksi isänmaan puolesta. Nu i min levnadsafton ställs inför en sammanträngd bild av den försvarsmakt som skapats till värn för Finlands frihet. Känner jag tacksamhet för det förtroende ni en gång gav mig. Då jag för 19 år sedan kom till leder, var jag ej annat än en för eder okänd general. Men ni skänkte mig eders förtroende och jag trodde på den finska bonden. Hur detta förtroende har vuxit en samhörighet som endast kan lösas av döden. Jag fordrade mera än en korta skolning berättigade mig till. Men då vi nådde målet klappade mitt hjärta av stolthet över den finska bondens krigarsteg. Jag är förvissad om att den av bondeherren nedärvda fosterländska andan skall genom tiderna leva hos vår unga armé och elda männen i dess liv. Leve Finlands försvarsmakt. Eläkön, Suomen puolustusvoimat. Eläkön!
eläköön!